Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tänne Ilmastoviisaita ratkaisuja maatalouteen nyt ja tulevaisuudessa -seminaariin. Tervetuloa niin täällä paikan päällä kuin sitten siellä etäyhteyden päässä olijoille. Ja sen takia siis puhumme mikkiin, jotta myös nämä etäosallistujat kuulevat. Täällä toki toisiamme kuulisimme ilman mikkiäkin, mutta sitten yhteyksien päähän äänentoiston kautta menee ääni. Mä oon Riitta Savikko, tuun Luonnonvarakeskuksesta ja oon tätä Ilmastoviisaita ratkaisuja maaseudulle -hanketta siellä työkseni tekemässä. Meillä on tänään alustuksia ilmastonmuutokseen varautumisessa niistä ilmastoviisaista ratkaisuista monesta näkökulmasta. Aloitetaan maaperästä, mennään sitten kasvien kautta ja päädytään vähän visioihin vähähiilisestä tulevaisuudesta tässä elintarvikeketjussa. Ja sitten iltapäivällä tai vielä tauon jälkeen päästään kuulemaan tämän Ilmastoviisaita ratkaisuja maaseudulle -hankkeen antia, mitä siinä hankkeessa olemme tehneet. Ja nämä kalvot tulevat myöhemmin saataville tänne ilmastoviisas.fi-sivustolle myös. Täällä paikan päällä olijat, toivottavasti olette kaikki saaneet semmoisen materiaalikansion tuosta oven suusta. Sieltä löytyy päivän ohjelma ja sieltä löytyy myös palautelomake. Ja sitten tapahtuman jälkeen mielellämme keräisimme ne palautelomakkeet, evästykset taas tulevia tapahtumia varten. Ja etäosallistujat, teillä on siellä sähköpostin lopussa lähetetty palautelinkki ja myös sieltä ilmastoviisas.fi-sivustolta sellainen löytyy. Sitä kautta voitte laittaa meille palautetta. Sieltä materiaalinipaskasta löytyy myös tietokortteja, joita tämä Wilma-hanke on tuottanut ilmastonmuutokseen varautumisen keinoista, palkokasveista, sekaviljelystä ja ilmastoviisasta suometsien hoidosta. Täällä paikan päällä on jaossa myös Luonnonvarakeskuksen muiden hankkeiden materiaaleja. Täältä mun selkäni takaa löytyy Valkuaisfoorumin tietokortteja ja tuolta ilmoittautumispisteeltä Skenoprotin julkaisuja. Näitä löytyy myös sieltä Ilmastoviisas-sivustolta näitä materiaaleja. Tämän päivän tarkoitus on se, että päästäisiin kuulemaan tutkimustuloksia, päästäisiin kuulemaan teidän kokemuksia, päästäisiin yhdessä keskustelemaan ja ideoimaan niitä ratkaisuja. Ihan kaikki näkökulmat on arvokkaita. Ja etäosallistujat, voitte laittaa kysymyksiä ja ajatuksia sinne chattikenttään, poimimme sieltä sitten niitä myös. Mä laitan täällä paikan päällä kiertämään osallistujalistan. Pistäkää sinne allekirjoitusta. Ja sitten muutama käytännön asia vielä myös. Jos kaipaa vettä, löytyy tuolta pianon päältä. Jos sillä soittimella on joku hienompi nimi, niin sen hienomman soittimen päältä. Flyygeli täällä jo tuli korjauksen. Flyygelin päältä. Sitten kysyisin tällaisen kuvausluvan. Sopiiko, jos otetaan valokuvia tapahtumasta? Jos joku ei halua, niin nostakaa kättä, niin huolehdimme, ettei ole sitten niissä kuvissa. Ja tämä tosiaan on webinaari, eli tulee niin kuin nauhoitus ja menee livenä tuonne etäseuraajille. Sitten minua kiinnostaa vielä hiukan, että keitä meitä täällä paikan päällä on. Niin jos pidetään sellainen käden nosto, että keitä meitä täällä on. Ketkä on, voi olla monessakin roolissa, ketkä on viljelijöitä? Entäs, onko meillä paikalla neuvojia? Hyvä, kiitos. Sitten etujärjestöjen väkeä, MTK-väkeä. Kiitos. Entäs virkamiehiä kunnasta tai ELY-keskuksesta? Tutkijoita. Ja ketäs on vielä sanomatta, saiko kaikki? No, toimittajat ehkä jäi sanomatta vielä. Hyvä. Kiitos tästä. Näytän vielä yhden kalvon. Eli viikko sitten maanantaina hallitusten välinen ilmastopaneeli IPCC julkaisi erikoisraportin tästä, että millaiset mahdollisuudet olisi pysyä siinä, että maapallon keskilämpötila lämpenisi vain 1,5 astetta, eikä sen ennustetun 2 astetta. He siinä raportissa kertovat niitä keinoja energialle, teollisuudelle ja myös maankäytölle. Raportissa on kovasti esillä erilaiset maaperän ja hiilinielujen keinot.
myös ruokajärjestelmä. Eli ajankohtaisen asian äärellä ollaan.